Hei, täällä Remix. Tänään nauhoitan mainoksen dragonsurvival.eu-palvelimelle. Se on mahtava palvelin, josta saatte joka 10 minuutti tapahtuman. IP-osoite on kuvauksessa. Liity mukaan ja kokeile Dragon Survivalia. Tervetuloa. Voit hankkia sellaisen miekan ja sellaisen kirveen premium-kotelosta. Ole hyvä ja kaiva se. Epiikki kaivaa nopeasti. Voit myös saada panssarin. Näytän sen kaiken. Arvo myös supernopea Obsidian Cobble X kivengeneraattori. Poikamaanviljelijä, aurinkomaanviljelijä, Kopach Fosy, timantit 64, smaragdit 64, rautaharkko 64, timanttikengät, timanttisäärisuojat, timanttirintapanssari, timanttikypärä ovat kaikki saatavilla pelaajalle pelissä. Ja kaikki tästä pienestä laatikosta. Kaikki mitä tarvitaan on tässä pienessä laatikossa. Ei, se on todella hienoa. Ainakin minä ajattelen niin. Se on upeaa. En voi olla ajattelematta niin. Kutsun teidät myös. Voit Zack, mikä tilanne? Premium-kotelot jaetaan joka 10 minuutin välein. Kohta on tulossa premium-koteloja saataville. Sinun täytyy varata 1 tyhjä paikka Excel-ohjelmasta. Voisin näyttää sen teille, jos haluatte. Heitän pois, koska tarpeet on minulle. Kyllä, ei ole skiniä. Saimme premium-kotelon. Ja saimme sellaisen lapion. No niin, sain jo toisen kerran sellaisen samanlaisen lapion. Tää on parempi ja tää ei ole huonompi. Ei, nähdään siis palvelimella. Nara. Nähdään siis palvelimella.